pääse. 31 vuotias rehtori Eurajoelta Mika Koska välittömästi sitten uutta nousua tuolle hyökkäykselleen. Pakkasalo pudottaa taakse. Maalinteko ongelmista oikeastaan kohtalaisen paljon. Aleksi Pahkasalo on tehnyt 3 maalia. Kyllä Topi Järvelle tuo maali on merkattu. Ainakin vielä näyttäisi olevan. Kyllähän se ainakin hidastuksen perusteella näytti, että Aleksis Lehtonen sen omin suurovoi, mutta James Cupron tulee takaisin Jamesille. Tullaan tuplaamaan ja autetaan tuolta yläpuolelta sinne puolustuksen suuntaan. Ja se on vakuuttava laitapuolustaja. Ja esimerkiksi Hakaa vastaan ei kyllä voi mennä Mooren esitystä kehumaan. Että pallo ei ala alta ja semmoista Suomen joukkueen kapteeni Jaakko Rantanen. Vasemmalla 18, Joona Tapani oikealla 24. Lähtee tällämään, mutta ei saa voimaa tähän potkuun. Nyt on KT-pela 3-2 vastaan hyökkäys. James jopa 4-2. James pelaa sinne laitaan. Nyt on paikkaa. Siirtyykö KT-pela sitä johtoon? Kyllä siirtyy. Yksi. Voittanut 2 ottelua, Kajaanin 3-1. Tässä kohtaa, kun KTP lähtee seuraavaan hyökkäykseen. James näkee upeasti, että siellä on Tarvonen taustalla. Tarvonen ottaa haltuun, tulee siihen boksiin. 22 minuuttia. Toki sitten Italian noista alemmista sarjoista löytyy pelejä sitten vähän enemmän. Joka tapauksessa KTPn paineistus ei jatkuu. Seuraavaa nostoa sinne toiselle puolelle laitetaan. Tekin edelleen hyvin tässä tilanteessa jatkuu, eli voisi kääntää keskelle James. James pistää juoksupalloa laitaan, Lehtonen.